Mitä sinulle tulee ensimmäisenä mieleen, kun mainitsen kanavan MK Gamer? Kenties creepypastaa suomeksi, pelien salaisuuksia tai jopa Five Nights at Freddy's. Kieli poskella väsätyistä editoinneista ja huonosta laadusta huolimatta, hänen kanavastaan tuli fanien rakastama ja arvostama jopa kulttiklassikoksi asti. Mikä sai hänen kanavansa kasvamaan ja miksi jäimme koukkuun? MK Gamer oli vuonna 2012 alkunsa saanut YouTube-kanava. Kanavalla nähtiin paljon sekalaista sisältöä, mutta kauhu toimi kantavana teemana läpi aikojen, aina kauhupelivideoista kauhutarinoihin. Kanavan vanhin video on Phoenix Wright Ace Attorney pelivideo. Vaikka video on kanavan vanhin, se on jo 9. osa kyseisen pelin läpipeluuta. Videon kuvauksesta kuitenkin selviää, että tämä on MK Gamerin uusi kanava. Ja nyt ilmeisesti jatkettiin siitä, mihin vanhalla kanavalla jäätiin. MK on tehnyt aina videoita juuri siitä, mistä itse haluaa, vaikka se tarkoittikin välillä alhaisia näyttökertoja. Statistiikoista huolimatta uskon sen ollen juurikin MK:n intohimoisen ja päämäärätietoisen videontekotavan ansiota, että hänelle kertyi niin uskollinen ja samanmielinen katsojakunta. MK:n kanava pysyikin pienenä pitkään. Kanavalla juhlittiin 500 tilaajaa toukokuussa 2013. Se saattaa kuulostaa pieneltä tilaajamäärältä vuoteen, mutta toisaalta YouTube ja varsinkin SuomiTube oli huomattavasti pienempi paikka vuonna 2013 verrattuna nykypäivään. Tuolloin 500 tilaajaa oli suuri luku kanavalle, joka julkaisi niin pienelle kohderyhmälle sisältöä. Kasvu oli siis tasaista, mutta hidasta, ainakin toistaiseksi. Creepypastat ovat internetissä levinneitä kauhutarinoita, joiden tarkoitus on pelotella lukijaa. Pohdittuani sitä, että mikä erottaa normaalit kauhutarinat creepypastoista, luulen sen olevan se, että siinä missä kauhutarinoita kerrotaan suusta suuhun muistin pohjalta, creepypastat pysyvät aina tiettynä sanatarkkana tarinana, jota levitetään nimensä mukaan copypastella eri foorumeille. Creepypastat voivat olla myös niin sanottua multimediaa, eli siihen voi liittyä tarinan lisäksi myös videoita tai kuvia. Creepypastaa suomeksi on sarja, josta jokainen suomalainen nörtti on varmasti kuullut. Sarjan ideana oli, että MK kääntää tarinat suoraan alkuperäisistä englanninkielisistä tarinoista suomeksi. Sarja starttasi helmikuussa 2013 jaksolla Lost Silver Creepypasta. Yksi ensimmäisistä viraaleista jaksoista oli sarjan 8. osa Jeff the Killer. Valmiina iskemään liuta rintaan. Liu yritti karata, mutta ei pystynyt. Nyt Jeff sanoi viimeiset sanansa. Shh, mene vain nukkumaan. Jeffin tarina kertoo psykopaattipojasta, joka tuli hulluksi, valkaisi naamansa valkaisuaineella ja kaiversi veitsellä kasvoihinsa hymyn. Sarjan huono äänenlaatu, taustamusiikit ja MK:n ääni herättävät itsessäni ainakin kovan nostalgian. Ja samalla varhaiset muistot kovasta pelosta. Muistan olleeni jotain 9-vuotias, kun kuuntelin kyseisen jakson. Siitä seurasi kylmä hiki ja kova pelko seuraavana yönä. Se ei kuitenkaan työntänyt minua pois MK:n creepypasta-videoiden ääreltä, vaan sai minut kiinnostumaan entistä enemmän. Enkä usko, että olin ainoa. Kaikki klassikot piti kuunnella. Jeff the Killer, Jane the Killer, Small Dog, Slenderman ja lista vaan jatkuu. MK:n creepypastat pitivät siis monet suomalaiset nuoret tiukassa otteessaan. Tätä ilmiötä tutkiakseni pyysin pienen haastattelun eräältä ystävältäni, joka tutustui MK:n kanavaan juuri noihin aikoihin. Hän kertoi, että creepypastat olivat kiehtovia juuri ala-asteella ja että se tuntui siistiltä kuunnella pelottavia tarinoita. Tarinoiden hahmoihin pystyy myös jollain tavalla samaistumaan. Esimerkiksi koulukiusattuna pystyy samaistumaan kiusattuihin hahmoihin jossain määrin. Aiemmin mainitsemani Jeff the Killer-tarina pelotti myös ystäväni kaikista eniten. Hän myös näki jonkun verran MK Gamerin videoiden vuoksi painajaisia. Tästä kaikesta huolimatta MK oli ja on edelleen hänelle tietynlainen comfort-tubettaja ja hän käy edelleen kuuntelemassa MK:n vanhoja videoita.
MK:n videoissa pääteemana oli ahdistus ja jännitys, mutta tuntuu, että kanava on silti jäänyt ihmisten mieleen nostalgisena ja hyvänä muistona. Tästä tuleekin mieleen miksi. Miksi kanava, joka käsittelee kuolemaa, masennusta, kauhua ja pelottavia asioita, on niin monelle juuri se turvallinen ja nostalginen comfort-kanava? Onko aika kullannut muistot ja kanavaa katsellaan nostalgialinssien läpi, muisten kaikki hauskat hetket, joita kanava toi tullessaan? Vai tuoko kauhu ja pelko tietyille ihmisille mukavan olon, kun voi niin sanotusti pelätä turvassa? Uskon noiden asioiden olevan osasyyllisiä, mutta luulen myös välillä tulleiden vlogien ja konifiilistelyjen tehneen suuren vaikutuksen. Konit ovat messujen kaltaisia tapahtumia, jotka ovat suosittuja anime- ja pelipiireissä. Koneissa yritykset ja yksityishenkilöt myyvät kojuilla anime- ja peliaiheista tavaraa. Lisäksi siellä pidetään esityksiä ja tavataan kavereita ja samanmielisiä ihmisiä. Nämä koosteet tuollaisesta yhteisöllisyyden kehdosta luo kuvaa, että on olemassa paljon samankaltaisia ihmisiä kuin sinä itse. Videolla aurinko paistaa, ihmisiä vilisee, kaikilla on hauskaa. Tämä kaikki luo MK:sta kokonaiskuvan, joka on pelkän synkkyyden ja kauhuvideoiden sijaan jotain paljon lämpimämpää ja puoleensa vetävää. Five Nights at Freddy's. Lyhyemmin FNAF on videopelisarja, jossa toimit yövartijana pizzeriassa tappajarobottien armoilla. Pelisarja tuli todella suosituksi 2014, kun suositut tubettajat tekivät siitä pelivideoita. MK Gamer aloitti myös FNAF-läpipelun kanavallaan. Yksinkertaisista mekaniikoistaan huolimatta peli piti sisällään todella suuren ja mysteerisen taustatarinan, jota monet fanit selvittävät vielä tänäkin päivänä. Marraskuussa 2014 MK julkaisi jakson 13 videosarjaan Pelien salaisuuksia, jossa hän käsittelee FNAFin teorioita. Tämä video räjäytti MK:n kanavan suosiollaan. Se on tälläkin hetkellä kanavan 3. katsotuin video, häviten ainoastaan 2 muulle Pelien salaisuuksia jaksolle, jotka käsittelevät myös FNAFia. MK oli tuolloin ainoa Suomessa, joka teki FNAFista teoriavideoita. Ainut NS-kilpailija Padiskettu hyppäsi remmiin vasta muutama vuosi myöhemmin. MK:lla oli siis loistava asema. YouTube täynnä lisää janoavia FNAF-faneja ja MK kukkulan huipulla. MK teki läpipelut ja teoriavideot pelisarjan osista 1-4 ja niiden mukana kanavalle rantautuikin liutapäin FNAF-faneja. Monet FNAF-fanit olivat tähän aikaan lapsia ja heidän käytöksensä terrorisoi MK:n kanavaa osittain. Pelisarjan 4. osan loppuhuipennus, jossa päähenkilö kuolee, tuli monelle pelaajalle suurena yllätyksenä. MK:lle ei. Kaverit, uskon, että pikkumies sanoi, että hän haluaa antaa Fredbearille ison pusun. 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja finito. Valitettavasti en voi sanoa olevani yhtään yllättynyt tuosta. Videolla hän kertoo, kuinka hänelle oltiin spoilattu loppuratkaisuja aikaisemmin. Tämä söi MK:n motivaatiota suuresti pelisarjaa kohtaan, mutta köysi vain kiristyy. – 2016 vuoden alussa MK julkaisi videon nimeltä Tubettaminen on alkanut tympiä enemmän, tässä syitä miksi. MK avautuu videollaan siitä, miten videoiden tekeminen on nautinnollista ja kivaa, mutta ainut syy, miksi lataa videoita YouTubeen, on se pieni asiallinen porukka, jotka seuraavat aktiivisesti hänen videoitaan. Hän kertoo, että tubettaminen oli hauskempaa silloin, kun hän oli vähemmän tunnettu. Hän sai aiemmin enimmäkseen kehuja ja asiallista palautetta, mutta ne kommentit olivat nyt korvattu päätä särkevän tyhmillä kommenteilla koskien esimerkiksi kiroilua tai julkaisutahtia. 2016 toukokuussa, eli melkein vuosi spoilauksen jälkeen, MK julkaisi videon FNAF Sister Location. En tule pelaamaan tätä peliä kautta FNAF-ranttaus. Videolla MK kertoo siitä, kuinka kyllästynyt on FNAFiin sekä sen toksisiin faneihin. Hän kertoo, että siihen aikaan, kun hän teki kyseisestä pelistä videoita, FNAF-fanit tulpivat hänen kommenttikentässään kuormittavalla tavalla. Luultavasti 100 tai pahimmassa tapauksessa 1000 Die Hard Five Nights at Freddy's fanit tulevat taas joka helvetin videooni kitisemään, miksi en kuvannut 5 Five Nights at Freddy's videota eilen ja ladannut niistä tänään 2.
Sanoisin, että varsinkin tämän tilanteen kohdalla tuli selväksi, että MK ei tätä näyttökerrat mielessään tee. Hän olisi takuu varmasti saanut hulvattoman määrän näyttökertoja, jos olisi vain jatkanut FNAF-pelisarjaa, mutta ei itseään siihen vähän vängällä pakottanut. Lapselliset kommentit ärsyttivät MKta. Hän ärähti useaan otteeseen katsojilleen asiasta, ja yllättäen vastakaiku oli positiivista ja myötäilevää. Voisi olettaa, että huonoista kommenteista valittaminen yllyttäisi trolleja vain jatkamaan, mutta näin ei käynyt. Syyksi uskon sen, että MK:n kanava oli pieni. Suurempi yleisö ei varmastikaan nähnyt noita satunnaisia ärähtämisvideoita, ja he, ketkä nuo videot näkivät, olivat jo osa valmiiksi aktiivista ja asiallista katsojakuntaa. MK avautui kanavallaan masennuksestaan sekä yöllisistä paniikkikohtauksista, jotka rasittivat hänen elämäänsä. Tubettaminen oli MK:n mukaan hänelle yksi niistä asioista, joilla sai ajatukset muualle, mutta rasittava kommenttikenttä söi kovasti motivaatiota pois. Hän kertoi, että hänelle oltiin diagnosoitu lievää masennusta sekä insomniaa eli unettomuutta. Näiden lisäksi jatkuvat painajaiset herättivät hänet keskellä yötä hikisenä ja sydänpamppaillen. Painajaisten ja paniikkikohtausten lisäksi hän kertoi saavansa öisin kummallisia niin sanottuja yökohtauksia. Niissä hän kuvitteli leijailevansa ympäri huonettaan, raapivansa seiniä ja hakkaavansa lattiaa yrittäen huutaa täyttä kurkkua, mutta turhaan. MK kertoo, ettei kukaan osaa oikein sanoa, mitä nämä yökohtaukset ovat. Vaikeat kaudet tulivat aalloissa MK:n elämään. Ensin oli helpompi ajanjakso, jota taas seurasi vaikeampi. Hän on kuvaillut näiden jatkuneen lapsuudesta asti. MK on myös avautunut fobiastaan koskien nukkeja. IP-videopelin läpipelussa hän joutuu huoneeseen, joka on täynnä karmivia nukkeja. Ei saatana! Ei! Mitä vittua tuo... Onks tässä jotain? Mitä vittua toi on? Onks sulla saavain? Sulla? Eiku, noniin, tässä se on. Ei Pebu, mitä? Vittu! Nopeasti! Avain! Yes! Mene! Vittu! Myöhemmin hän kertoi lapsena kokemastaan pelottavasta hetkestä liittyen nukkeihin, joka laukaisi pelon nukkeja kohtaan. Hän oli herännyt keskellä yötä ja mennyt keittiön juomaan vettä. Talossa oli täysin hiljaista. Palatessaan takaisin hän huomasi nurkassa nuken, joka tuijotti mollasilmillään MK:ta pimeässä. Hän säikähti nukkea niin kovasti, että meni olohuoneeseen nukkumaan mielikuvitus laukaten. Ja siitä eteenpäin hän on ahdistunut tietynlaisista nukeista. MK jatkoi tavallisen tyyliin videoiden lataamista. Välillä tuli creepypastaa, välillä Pokemonia, asiavideoita ja Let's Playtä. Kaikkien yllätykseksi 2017 MK julkaisi videon nimellä Vaihdan kanavaa, kanavan viimeinen video. Videolla MK kertoo valmistelleensa muuttoa jo kauan, kirjassaan kaikki meneillä olevat sarjat loppuun saakka. Ensimmäisenä syynä vaihtoon MK nimeää sen, että hän tuntee olonsa todella rajoittuneeksi vanhalla kanavallaan. Monet tilaajat olivat rantautuneet kanavalle tiettyjen videosarjojen vuoksi. Suurimpana Creepypasta ja suomeksi sarja. Siinä missä Creepypasta-videot menestyivät hyvin, kanavan muut videot jäivät katsojamääriltään pieniksi, joka MK mukaan näkyi algoritmissa laittaen kanavan kärsimään. Toisena syynä oli aiemmin käsittelemäni Five Nights at Freddy's ja sen tuomat alaikäiset katsojat. Vaikka kovaa trollausta ei kanavalla ollut, oli siellä silti liuta todella nuoria katsojia, jotka olivat nimenomaan tilanneet kanavan FNAFin tai Creepypastojen vuoksi. MK:n yrittäessä puskea videoita uusista aiheista katsojilleen, täyttyivät kommentit lapsilla, jotka pyysivät lisää FNAFia ja creepypastaa. On ymmärrettävää, miksi MK halusi aloittaa puhtaalta pöydältä, mutta samalla hassua, että juurikin ne sarjat, jotka saattoivat hänen kanavansa suureen suosioon, olivat myös ne, jotka ajoivat MK:n toisille kanaville. MK pystytti uutena 2 kanavaa. Toinen kanava omistettu pelivideoille ja toinen pääkanava, joka pitäisi sisällään omien tarinoiden kertomista ja muuta luovaa toimintaa. Pääkanava, joka kulkee nimellä Vaan MK, oli pystyssä 4 vuotta. Kanavallaan hän toteutti paljon luovuuttaan ja pääsi julkaisemaan paljon tarinoitaan.
Uusi kanava ei kuitenkaan koskaan pompannut samalla tavalla suosioon, miten MK Gamer-kanava pomppasi. Kanavan viimeinen video julkaistiin 24. huhtikuuta 2021. Aikakauden loppu, uuden alku. MK kertailee videollaan vanhoja videoitaan, tekeleitään ja vanhan kanavan muistoja. MK kertoo koskettuneensa siitä, kuinka valtava määrä ihmisiä käytti aikansa hänen videoidensa katseluun, ja se, miten ihmisiä aidosti kiinnosti kuunnella, mitä hänellä on sanottavaa. Kiitollisuus ja onnellisuus paistaa videosta läpi. MK:lla oli ollut motivaation kanssa ongelmia, loppuun palamista, niin uusien kuin vanhojenkin projektien kanssa. Hän pohtii, että ei olisi oikein jatkaa videoita, jos tekijästä huomaa, ettei ole minkäänlaista oikeaa, aitoa motivaatiota ja paloa tehdä videoita. Yli 10 vuoden mittainen matka oli siis tullut päätökseen. MK oli nyt innostunut enemmän piirtämisestä, ja se herätti hänessä paljon luovuutta ja intoa tulevaisuutta kohden. Nykyään MK on nähtävillä Instagramissa nimellä Maketsu MK. Instagramin puolella hän on päivitellyt kirjoittamastaan fantasiaromaanista ja onkin aikeissa julkaista sen fyysisessä muodossa. Toivon todella paljon onnea ja menestystä MK:lle kirjallisuuden parissa. Kanavat, jotka toivat tuhansille suomalaisille nörteille paljon iloa, lämpöä, hauskoja hetkiä sekä muistoja, olivat vihdoin tulleet matkansa päähän. Silti ne elävät yhä sydämissämme, eikä nostalgisointi tule varmastikaan koskaan loppumaan. Odotan innolla, että pääsisin joskus lukemaan MK:n kirjoittaman romaanin, jospa se olisi sopiva sekoitus nostalgiaa ja uusia tuulia. Kiitos paljon katsomisesta ja kiitos paljon Jossodupsille korvaamattomasta avusta videon kanssa. Kommentoikaa omia muistojanne ja ajatuksianne MK Gamerin kanavaan liittyen. Ja jos tämän kaltaiset videot kiinnostaa jatkossakin, niin tilaa kanava